Elikkäs mä kävin hakemaan vähän huoltoosia meidän Mazda Miataan. Eli täältä meillä löytyy vähän filtteriä ja sitten Castrolin moottoriöljyä. Ja samalla hetkellä, kun mä olin hakemassa öljyä, niin meille sattuu pieni vastoinkäyminen. Elikkäs meidän kytkin ei jaksa enää toimia. Pumppaa vähän, niin toimii hetken ja sitten ei toimi enää ollenkaan. Ja vaikka liikennevaloihin pysähtyy, eikä paina kytkintä. Ja sitten kun vaihtuu vihreä, pistää kytkimen pohjaan vaihteen päälle. Ei meekään päälle, vaan pitää sitten pumpata. Ja sitten jos kytkin pohjassa seisoo liikennevaloissa, niin pikkuhiljaa auto rupeaa liikkumaan. Ja mulla on jo pari kertaa aikaisemminkin kauppareissulla mennyt kytkin pehmeeksi. Siksi mulla on täällä varalla tämmönen piilopullo jarrunestettä. Ostin semmosen, koska mä luulin, että säiliö oli tyhjä. Mutta tästä nytkö napataan pelti auki ja kurkataan tänne säiliöön. Eli tässä on oma säiliö kytkinnesteelle ja tuossa on oma sitten jarruille. Ja nestettä täällä on. Ja mä oon nyt ilmannut tätä niin paljon, että tää säiliö on tyhjentynyt ainakin 5 kertaa. Ja aina vaan tuo neste menee mustaksi heti ensimmäisellä polkasulla. Ja sitten meillä tulee tuolta ilmaruuvista pelkkää vaahtoa. Eli aina kun on vaan vähän ilmaruuvia, niin heti tulee sieltä vaahtoa. Ja me ollaan vaihdettu tonne työsylinteri, olisiko joskus vuosi, pari sitten. Ja sitten meillä on kova linja. Tässä näin menee tästä tuonne alas. Se ei vuoda tippaakaan. Joten meidän vika on luultavasti täällä. Tai sitten meidän tuurilla on se läheisuus työsylinteri rikki, mikä ollaan aikaisemmin jo vaihdettu tähän. Mutta mä kyllä veikkaan nyt, että tuo pääsylinteri on rikki. Onhan se jo 33 vuotta vanha. Joten sitä enempää tutkimatta mä kävin hakemassa uuden pääsylinterin. Elikkä tämmönen laitos. Tuohon tulee kytkinpoljin, tuosta lähtee linja työsylinterille ja tuossa on säiliö. Tää on kyllä aika simppeli, ollakseen näin yksinkertainen. Ja mulla ei oikeastaan ole hajuakaan, miten tää vaihdetaan. En tiedä, pitääkö tuolta polkimen päästä irrotella jotain sokkia sun muuta, ennen kuin täältä sitten alkaa purkaan. Ja mä ajattelin tehdä oikein teon ja olla katsomatta sinne polkimen päähän. Ja ruveta täältä sitten irrottaa noita näkyvimpiä muttereita ja katsoa sitten, mitä tapahtuu. Ei varmaan kyllä hyvin. Tai oikeastaan ekana mä voisin imasta nämä nesteet täältä pois. Läikö tänne ympäri autoa ja sitten lähtee maalisyöpyyn pois ja kaikkea kivaa. Joten mulla on tämmönen spesiaali työkalu tähän. Eli annosteluruisku ja sitten pätkä tämmöstä muoviletkua. Ja tästä nyt varovasti yritetään imasta tyhjäksi. Rupee kyllä löystymään tämä koko sylinterihommeli, kun mä irrotan näitä muttereita. Joten voi olla, että polkimen päästä ei tarvi irrottaa mitään. Nyt lähtee viimeinen mutteri irti. Katsotaanpa mitä käy. Tadaa! Ja siinä meillä on ehkä viallinen pääsylinteri. Eli tämmönen sieltä irtos. Ja niin kuin näkyy, että ihan mustaa tuommoista mönjää tuolla sisällä. Ja tästäkin on varmaan tiivisten mennyt. Ja tää on varmaan nyt tullut tiensä päähän. Ja tässä meillä on nyt sitten uusi osa. Ja nyt meillä on täällä tämä uusi pääsylinteri. Mä oon pistänyt sen tähän ruuvipenkkiin. Ja nyt mä ajattelin saada sitten enimmät ilmat tältä pois. Eli täytän vähän säiliöä vaikka puolen väliin. Sitten painan ruuvimäisellä tuonne. Ja tässä tuli onneksi tämmönen korkki mukana. Niin mä pidän tällä korkilla vähän vastusta. Ja koitan pumpata sillä tavalla, että alkaa tulla nestettä täältä. Niin ei ole sitten niin kova homma pumpata tuolla autossa. Paitsi että eihän tänne kyllä paljon ilmaa mahu, kun tää on näin pieni, mutta no nyt se korkki meni hukkaan jo. Mutta nyt mä nakkaan vähän nestettä säiliöön ja katsotaan miten käy. Ja tästä nyt sitten varovasti painetaan. Ja nyt se korkki lensi. Pitää hakea kyllä joku pyyhe. Nyt sitten painetaan uudestaan. Mä oon olla vähän raolla, kun mä painan. Ja nyt tuli aika paljon ilmaa. Ja säiliö näytti tyhjentyvän, kun mä vedin tänne päin. Eli nyt täyttyy se ilma nesteellä. Ainakin toivon mukaan. Ja nyt tuntuu tulevan pelkkää nestettä. Joten lyödään tää nyt tuonne ja joo. Siitä sitten eteenpäin. Thank you.
Ja sinne se ruuanto kiinni. Nyt pitää sitten seuraavaksi alkaa ilmaileen. Eli nyt pitää polkea poljintaa, vääntää ilmaruuvia auki, tehdä se ainakin 1000 kertaa niin kauan, ettei tuo enää ilmaa. Joten aletaan ilmaileen ja katsotaan miten käy. Ei varmaan kyllä hyvin. Aina pohoja. Ylös. Pohoja. Ylös. Eli kytkintä alettiin ilmaileen, kaikki ilma saatiin pois. Sitten viimeisellä pumppauksella säiliö meni tyhjäksi ja se vetäisi kunnolla ilmaa koko järjestelmään. Joten sitten joutui ilmaamaan toisen kerran ja se meni sitten paremmin. Nyt se tuntuu heti huomattavasti paremmalta ja laation kyljessä tuo työsylinterikin liikkuu paljon enemmän. Sitten mä putsailin roiskuneet jarrunesteet ja huomasin, että on käynyt pieni mokaa. Elikkä täältä mä putsailin ja sitten mä aloin ottaa tätä rättiä pois. Ja eihän tää tuukkaan. Tää on jäänyt puristuksiin uuden sylinterin ja tulipellin väliin. Hyvä homma. Eli meillä on nyt kaksi vaihtoehtoa. Jätetään tää rätti tänne konetilaan. Tai sitten leikataan se tuosta sylinterin juuresta. Tai sitten kolmas vaihtoehto on se, että mä löysään vähän noita sylinterin muttereita ja koitan vetää sen tuolta välistä pois. Mutta jos meillä golfissa olisi käynyt näin, niin olisin kyllä jättänyt koko rätin tuonne paikalle. Rätti saatiin pois. Nyt pitääkin sitten seuraavaksi testata kytkimen liike. Tämähän on nyt paljon jäykempi kuin yleensä. Eli nyt on ykkönen päällä. Ja nyt kun mä nostan jalkaa, tässä kohdassa on yleensä jo liikkunut. Nyt ei mitään. Nyt alkaa liikkuu. On kyllä reippaasti parempi, mitä on ollut. Eli moottori on käytetty nyt erittäin kuumaksi. Nyt tulee öljy hyvin ulos. Ja sitten mä mittasin puristukset. Elikäs mä tein 262 mailia sitten RVS-käsittelyn vanhoihin öljyihin. Ja mittasin sitä ennen puristukset, että muuttaako se niitä. Ja silloin oli kaikissa 13,5 tai yhdessä taisi olla 13,6. Ja nyt sitten käsittelyn jälkeen kaikissa oli 13. Eli puoli baaria oli laskenut paineet. Tai sitten mittari on venähtänyt, mutta viimeksi tuli 13,5 ja nyt tuli 13. Joten jotain se on varmaan tehnyt siellä, kuluttanut mäntiä lisää tai jotain. Ja monestihan öljy menee mustaksi, kun tekee RVS-käsittelyn. Golfissa meni ainakin saman tien. Mutta tässä on vielä öljy ihan kirkasta, niin kuin näkyy, että ei ole kyllä tummunut yhtään. Joten en tiedä, tekikö se mitään tälle moottorille. En tiedä. Mutta nyt kun moottori on vielä erittäin kuuma, niin nyt aletaan vaihtaa sitten öljyjä. Elikkäs auto lähtee tästä ylös. Ja täältä sitten proppua auki. Hetkinen. Sehän on niinkö näin päin. Ja täältä ylempää öljyn suorat irti. Nyt alkaa lähteä. Pitää katsoa, ettei valu lattialle. Ei ainakaan hirveesti. Männä. Miesfiltteri. Hyvät huurut kyllä tulee tästä
rasvan poistajasta. Ja meillä on täällä OEM Mazdan filtteri, joka onkin jostain syystä Nissanin filtteri, joten en tiedä mikä juttu tää on. Mutta lyö Nissanin filtteri Mazdaan kiinni ja toivottavasti se ei räjähä. Mikä tässä korkissa nyt on? Ja meillä on tämmöstä Castrolin Magnatec-öljyä. Ja ei ole kyllä erityistä syytä, miksi mä tämän valitsin, paitsi että tässä luki Dual Lock. Eli tässä on joku tuplalukko-teknologia. Toivottavasti meidän sylintereihin ei tule mikään tuplalukko. Leikkaa tuplasti kiinni. Ja mulla on nyt nokka-akselin asentoanturista liitin irti, joten meillä ei tule kipinää eikä polttoainetta. Ja mä nyt pyöräytän sen verran, että öljynsuodatin täyttyy ja öljynpaine alkaa nouseen. En tiedä, onko tästä mitään hyötyä, mutta koitetaan. Nyt alkaa nousee. Ja liitin takas kiinni. Nyt sitten pitäisi lähteä käyntiin. Ainakin toivottavasti. Katsotaan miten käy. Ja öljynpainetta löytyy. Nyt ollaan saatu miataan tehtyä taas pieni fiksaus ja huolto. Nyt pitäisi taas päästä hetken aikaa. Ja meidän pitäisi kyllä kohta vaihtaa uusi syyläri, koska tää alkaa muuttaa väriä. Ja se tarkoittaa yleensä sitä, että kohta... Eli paukahtaa halki ja nesteet tulee ulos. Joten sitä ennen mä haluan vaihtaa ton. Ja mä vaihan varmaan alumiinisyylärin ja samalla sitten silikooniletkut. Vähän valmistellaan turpotusta varten. On sitten parempaa jäähytystä. Ja mä huomasin, että tuo alavesiletku on niin kovaa, ettei sitä pysty edes sormin puristaa. Paitsi sitten, kun se vähän lämpenee. Ja sama on tää ylempikin. Tuosta se on erittäin kovaa. Ja tästä se joustaa vielä. Mutta kylmänä tääkään ei tähän joustaa. Lämmetessä sitten ne alkaa joustamaan, joten niillä on varmaan tullut tunnit täyteen. Joten pitää päivitellä alumiinisyyläriä, silikoniletkuja ja varmaan laita mustat silikoniletkut. Tai heittäkää kommenttia, jos laitetaan jotain värillistä. Mutta tää video on hyvä lopettaa tähän, eli paina tykkää, jos tykkäsit. Jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja mennään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moi!